Saunaanko pitäisi Niin. päästä? On semmoinen olo, että ulkona on kylmää ja kalsea ja pimeää, niin saunaan haluaisit. Niin. Sä sanot, että lempeät lämmöt ja Asento, niin. sikiöasento sinne. Auttaa aina. Joo. Nää nyt kimmeltää nää löylykivet täällä, nää eiku mikä satiinit siinä on taustalla. Ja jalokivi, 20 euron palkintoja, voittoja, 60 000 kappaletta. Et vitosella 20 otan, kiitos. Mm-hmm. Mutta katsotaan sitä voitonjakoa. 150 tonnia kumminkin on se. Kolme kappaletta siellä, kyllä. Ja sinun numerot, minun numerot, meiningillä mennään. Ei mitään lisäarvontoja. Ja vähän alle joka kolmannessa olisi voitto. Joo, tää oli nyt tämmönen musta. Jalokivet on ollut vähän mustan puhuvia viime aikoina. On niitä ollut semmosia värikkäitäkin, mutta nyt on ilmeisesti taas palattu tähän mustan puhuvaan. Ja tänään raaputetaan tämmöisellä Danmark 2 kroner, tai mikä se sitten tanskaksi onkaan. Ja siinä on sydämet, huom. Ja tämmöinen reikä keskellä. No vuodelta 92 mä olen miettinyt, että eikö se Margareetta siellä nyt ole se kuningatar. Luopuksi siitä kruunusta. Onko se edelleen? Mä ajattelin, että kun on tämä, tai onko se sitten hän aikana ollut, kun täällä on tämmöiset M-kirjaimet. Niinpä. Mutta katsotaan, mitä sillä kolikolla lähtee timangit auki siitä. Ja nämä on tässä tämmöiset Afrikan tähdet. No niin, nyt tulee hyvää numeroa sieltä. Oikein loistavaa. Noilla mennään. Joo. Mä yritän kovasti tiisailla. Saadaan poilata. 6 ja sillä olisi tullut 5 €. Mm-hmm. Ykönen. Kokonen. Ai, se meni lempäällään se voitto. Ja se olisi ollut päävoitto. Kolmosella voi tulla voittoa. Ykkösellä voi tulla. Kakkosella ei. No, sitten on viimeinen rivi jäljellä. Kolmonen. Kohta niin monta kolmosta, että niissä on melkein pakko olla. Tuon aloitan, kun mä spoilasin, että 32. Niin. Se ei nyt tuonut 50 voittoa meille. Jos mä tuon täällä nyt 38. Joo. Jaha. Läheltä liippaa. Satasen voitto siellä, se olisi ollut aika mainio. Toiselta puolelta ohi. 20. Siellä se nyt oli sitten se 20 voitto, mistä mä puhuin. Ja 4, eli ei tuo. Silläkään. Siellä olisi ollut tonni. Olisi kelvannut. Mites onko nyt 2 näitä ykkösiä? No niin, se on oltava toinen ykkönen siellä sitten. Ja 11 tai 18. Näyttäis siltä, että ei oo, kun ne on jotenkin 11 ainakaan, kun ne on niin kuin jotenkin tuolla laidassa noi ykköset. Oi. Epäonnen numero. No ei, kun se on se toinen. Toi epäonnea. Toinen onnen numero. Väärä. Onks tää nyt tämmönen sitten? Tää oli nyt tämmönen. Onneksi mä otin tällaisia. Tiedätkö, mitä meillä on vähän huono tää. Meillä on niin huono tuuri ollut näiden arpojen kanssa, että meiltä lohdutusarvat pian loppuu kesken. Niitä täytyy käydä kuarpoja lisää. Massi, 2 € massi. Päävoitot 20 tonnia. Onpa se ohut. No se on semmoinen liusta. Ohutta pahvia. Liustan läystä. Kukkaisempaa kuin ennen. Ne tulee jostain rullasta kuitenkin. Ja niitä on 3 kappaletta niitä päävoittoja. Joo. Kyllä sillä 20 tonnilla jotain tekee. Jep, ja tässä on nyt noin joka neljännessä voitto. Joo. Tässä on ihan sama meininki. Mutta vain yksi minun numero. Joo. Tiedätkö, ennen kuin massia oli, niin massi oli pikkujalokivi. Niin se oli silloin alkuun. Se oli jalokiviarpa, mutta 2 € sellainen muistaakseni. Niitä semmoisia voi löytyä tuolta meidän tosi vanhoista videoista, ainakin 10 vuotta vanhoista videoista voi löytyä, kun raaputetaan sellaisia. Sitten sitä soittolistaa vaan taaksepäin kelaten. Oi. Noniin, mistä meinasit lähteä? Lähtee toi eka.
Tämä ensin. Joo. Ai, ai. Satanen. Jos mä sitten täältä aidosta. Oi, läheltä liippas. Kymppi. No se on siinä sitten. Huokaus, näin on näppylät nyt tänään tai tällä viikolla. Kiinni. Ei tämä nyt oikein tuota. Mutta sun katsoo, onko perjantaina parempi tuuri pelivideoiden kanssa. Joo, toivotaan niin, että jos vaikka Veikon pelit sitten tuottaisi siellä netin puolella tai missä nyt ikinä pelataankaan. Ja, ensi viikolla, keskiviikkona, varpoja tulossa lisää. Uutta yritystä putkeen katsotaan jo joko. No niin. Joko. Mukavaa viikon jatkoa. Moi moi. Moi moi.